Ottaa vähän rauhallisemmin, sitten loistava avaus puolittain ja sieltä tulee teko! Yes! Joensuu räjäyttää hallin! Joensuu yllättää Jimmy Howardin! Sieltä tulee nopea poikittaisyötö Antti Piströmiltä. Yes! Joensuu täräyttää ohi Jimmy Howardin! Ja Suomi menee ottelussa 1-0 johtoon, kun 6.33 on erää jäljellä. 13.27 on pelattu ja Jesse Joensuu täräyttää ensimmäisen maalin ja sieltä näette Pihlströmin loistava poikittaisyöttö ja Joensuun välittömästi Kolikoskille ja Kolikoski maalin eteen ja herra paratko mikä maali sieltä tulee. Kyle Palmieri saa iskeä tyhjään maaliin ja siitä tulee kyllä hirvittävän pitkä miinus ykköskentälle. Aivan hirvittävän pitkä miinus ja Kyle Palmieri aivan tyhjään maaliin. 33-38. Niin paljon tässä Greg Smith tulee kuitenkin Rännistä vastaan, jättää sinne viivalle, sieltä lähtee Justin Walkin veto ja jatkotilanteessa on Bobby Ryan.